päivä, no mitä sinulla? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Perkele!
morjens. Sehän tuli nopea. Voi jäi, jumalauta. Tuntuu siltä, että mä vielä joku päivä juoksen siihen raiteille, kun ajan toheja. Huudan, että yliperkele. Soita sitä pilliä, että ajan yliperkele. Tästä talo. Tähän näin jätä minut. Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos ja näkemiin. Vittu. Jumalauta! Vittujen vittu! Jumalauta! No helvetti sä! Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarvitsis tuohon sun satsuman paskaa niinku koskee tämmöisillä äijän käsillä. Siinä voi kuule vähän tulla sen hinttarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuo peltiä vähän silemmäksi. Mutta ota toi mun ferkkulaina, mut hei muista siinä pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Olisit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa. Thank you.
Terve, terve. Joo. Ja se teki sitten niin paljon. No kiitos, käynnä.